takaisin suoraan lähetykseen. Joidenkin mielestä hän on fasisti ja rasisti, toisten mielestä taas sananvapauden esitaistelija ja jopa mestari. Lämpimästi tervetuloa Jussi Halla-aho. Kiitos paljon. No ainakin meidän yleisö on innoissaan. Hyvin toisenlaistakin kommenttia varmasti tulee. Mutta siis sä olit nuorena, siis äänestit vihreitä, sulla oli pitkä tukka, sä olit sen lisäksi sivari ja puolustit eläinten oikeuksia. Eli olit ihan hyvää vauhtia kasvamaksi tämmöksi niin kuin sosiaalidemokratian järkeväksi kansalaiseksi. Äänestävätkö sosiaalidemokraatit vihreitä? En tiedä, mutta siis kuitenkin olit niin kuin hyvä ihminen. Ja sitten jotain meni vikaa. Mitä tapahtui? No ehkä mä en oikeasti ole niin paha ihminen kuin jotkut kuvittelee. Että mä en välttämättä ole kovinkaan monesta asiasta muuttanut mieltäni. Mitä pitkään tukkaan tulee, niin aika aikansa kutakin. Ja minusta on sellaiset keski-ikäistyvät, kaljuuntuvat pitkät tukat ovat vähän masentava ilmestys. Ja ajattelin, että yritän vanheta arvokkaasti. Eli kyse on vaan siis siitä. Mutta siis eikö mikään mielipide muuttunut? Sä kuitenkin äänestit vihreille. No tiettyjen asioiden tärkeys on ehkä tullut sitten eri tavalla niin kun, tai eri asiat on ruvennut näyttäytymään tärkeämpinä kuin miltä ne näyttäytyi aikaisemmin. Ja nuorempana varmaan keskityin äänestäjänä äänestämään fiksulta tuntuvia ihmisiä. Sitten hiukan vanhempana ymmärsin sen, että jos haluaa tiettyjä asioita edistettävän, kannattaa äänestää ihmisiä, jotka edistävät niitä asioita. Niinpä, menit sä mukaan semmoiseen niin kuin fiksuja ihmisten kuplaan? Sä olit yliopistolla, kaikki muutkin teki niin sunkin piti tehdä niin. No, ehkä aika suuri osa ihmisistä elää sellaisessa kuplassa, että he äänestää ehdokkaat, joita heidän kaverinsakin äänestävät, ja ihmisiä, jotka tuntuvat sympaattisilta ja fiksuilta. Mä oon lukenut sun blogia ja sun kirjoituksia. Mä en välttämättä ajattele, että ne asiat, mitä sä sanot, on kauhean pahoja, mutta tyyli on aika niin kuin kirpakka. Ja esimerkiksi vuonna 2005 sulla oli semmoinen blogipäivitys, missä pohdit sitä, että onko ihmisarvo edes järkevä käsite. Ja nyt tässä on tämä Saul Schubakin kokoomusnuorten varapuheenjohtaja, joka juuri tänään päätti erota, niin hänen kohunsa taustalla hän puhuu heikommasta aineksesta. Mutta miten sä suhtaudut tähän? Onko kaikki ihmiset samanarvoisia? No, tätä asiaa pitää lähestyä niin, että jos mennään kysymään eri ajoissa eläneiltä ihmisiltä, no me ei voida tietenkään oikeasti tehdä tätä, mutta katsotaan, miten ihmisarvoon, ihmisten tasa-arvoon on suhtauduttu eri aikakausina, erilaisissa kulttuureissa, eri yhteisöissä, niin vastaus riippuu täysin siitä, keneltä kysyy. Pitää ymmärtää se, että se, mikä meillä on itsestään selvää ihmisarvon suhteen tai monen muunkin asian suhteen, niin kyse on meidän kulttuurimme luomuksista. Me uskomme, että kaikilla ihmisillä on jakamaton itseisarvo. Minä olen tämän kulttuurin tuote. Minä jaan useimmat itsestäänselvyydet kansalaisteni kanssa. Okei. Tämä heikompi aines, niin siitä nyt närkästyttiin ja loukkaannuttiin. Minkä takia sä uskot, että siitä loukkaannuttiin? Meillä on yhteiskunnassa paljon tabuja. Meille mahtuu yksi totuus kerrallaan ja nähtävästi yksi ihmiskunnan vihollinen kerrallaan. Ja se on tällä hetkellä ikävä kyllä Saul Schubak. Olenko hänen kanssaan samaa mieltä? En. Pidänkö hänen muotoilujaan erityisen lahjakkaina? En todellakaan. Mutta hyväksynkö sen, että koko mediakenttä, koko poliittinen kenttä, puoli valtakuntaa nylkee, teurastaa, kivittää yhden ihmisen siksi, että hän sanoi mielipiteensä, niin en hyväksy. No mutta sä oot sanonut aika räväköitä mielipiteitä muslimeista. Mikä sulla on niitä vastaan? Mä oon itse elänyt täällä Suomessa nähnyt monta muslimia. Mä ajattelen, että se on niiden yksityisasia. En mäkään sit kauheasti tykkää, mutta ei se kuulu mulle. Uskonnon pitäisi olla yksityisasia. Olet varmaan huomannut, että aika harvalla ihmisillä on mitään shintolaisia tai buddhalaisia vastaan, koska heille uskonto on yksityisasia. Mutta ikävä kyllä islam aika usein on paitsi uskonto, niin myös poliittinen ideologia tai ainakin poliittisen toiminnan motivaattori. Se on asia, joka vaikuttaa ympäröivään yhteiskuntaan. Tämä on se ongelma, että uskonnosta tulee politiikkaa. No mutta jos on yksityisasia, niin mitä sä sanoisit, sulla on kolme lasta, jos sun tytär vaikka alkaisi seurustella somalin kanssa, joka olisi muslimi? Mitä sä sanoisit tyttärelle? Minun mielestäni ihmisen pitää ymmärtää olla puuttumatta asioihin, jotka A, eivät kuulu hänelle ja B, jolle hän ei voi mitään. Ja oikeustoimikelpoisten ihmisten parin muodostus on yksi tällainen asia. Mutta on mielenkiintoista, että sinä kysyt, että tämä kysymys koskee minun tytärtäni.
Että saman kysymyksen voisi esittää Suomessa asuvalle somali-imaamille ja kysyä, että entäpä jos hänen tyttärensä ryhtyisi seurustelemaan minun poikani kanssa. Uskotko, että siitä olisi isommin ongelma heille? Olisi mielenkiintoista tietää, mutta kaikkein mielenkiintoisinta on se, että tämä kysymys esitetään nimenomaan minulle ja minun tyttölapsestani. Mutta tämä asia... jonkinlaisen puhuttelun pitäisit. Kuten sanottua, viisas ihminen sopeutuu asioihin, joihin hän ei voi vaikuttaa. Pystytkö olemaan noin tyyni, kun sä kasvatat esimerkiksi lapsiasi? Noin niin kuin rationaalinen. Mä ainakin reagoin tunteella, jos mä kasvatan lapsia. Niin. Kyllä, minä varmasti pääni sisällä reagoin moniin asioihin tunteella, mutta mä kunnioitan lähes yli kaiken yksilön vapautta, yksilön valinnan vapautta. Okei. Nyt perussuomalaiset, niistä on tullut iso puolue. Ja perussuomalaiset on myös alkanut käyttäytyä niin kuin iso puolue. On säätiöity rahoja, puoluetukea säätiöitä. Tuosta tuli ihan älytön lukaali Helsingin keskustasta säätiöidyllä rahoilla, jolla on siis kierretty verotusta esimerkiksi ihan laillisesti sinänsä. Niin minkä takia teistäkin on tullut herroja? No, veronkierrolle on hienompikin nimi, se on verosuunnittelu ja sitä opetetaan kaupo-opintojen yhteydessä. Että... Kokoomuslaiset niin sanoo, mutta perussuomalaiset ei perinteisesti niin sano. Niin, mun on hirveän vaikea kommentoida tätä asiaa, koska mä en tunne sitä lainkaan, että tästä ei nyt oikein saa keskustelua aikaiseksi. Okei. Sä et siis suostu myöntää, että niistä on tullut herroja. Mä pidän erittäin tärkeänä, että meidän puolueemme toiminta kestää päivänvalon kaikilta osin. Okei. Sä olit just me naisten haastattelussa, parisuuden haastattelussa viettävä rouvasi kanssa, mutta tää on kuitenkin vähän uusi puoli sinusta. Onko nyt joku imagon pehmennyskampanja käynnissä ja tähtätkö sillä puolueen puheenjohtajaksi? No, minä olen mukava ihminen ja suostun kaikkien haastattelupyyntöihin, jos ei ole erityistä syytä epäillä, että luvassa on sitä itseään. Olen tullut myös tänne, että kannattaa ehkä kysyä venäläisten toimitukselta, kaavailevatko he minua perussuomalaisten seuraavaksi puheenjohtajaksi. Mutta jos pyydetään, jos tulee niin sanotusti kentältä painetta, niin lähdetkö? Minä olen eduskunnassa ja kaupungin valtuustossa, koska riittävän moni ihminen haluaa minut näihin paikkoihin. Ja jos minut halutaan jonnekin muuhun paikkaan, niin saatan olla jopa käytettävissä. Okei, hienoa. Kiitoksia Jussi Halla-aho. Kiitos paljon. Kiitos. Ja täällä Twitterissä Harri Moisio kyselee, että kun Soini on uhannut, että perussuomalaiset on seuraavissa vaaleissa suurin puolue, niin meinaako Halla-aho sitten haravoida ne äänet perussuomalaisille? Sen aika näyttää. Mm.